Tässä on niin kuin tärkeää muistaa se, että aloittamisessa ei ole yleensä kysymys tahdosta, vaan niin kuin siitä turvasta ja toisaalta myös siitä, että on riittävästi voimavaroja. Eli jos on ollut tosi pitkään stressaantunut ja tuntuu siltä, että ei pysty aloittamaan, se ei tarkoita sitä, että sussa olisi jotain vikaa, vaan että sä kaipaat nyt turvaa, etkä mitään semmoista komentamista ja muuta. Tervetuloa Järjestelyklubille. Tämä on podcast sulle, joka haluat ymmärtää, mitä kaikkea kodin kaaoksen takana oikeasti on ja miten voit siihen vaikuttaa. Tän äänen takaa löytyy Lahdensuun Emma. Mä oon lasten ja nuorten tunnetaito-ohjaaja, nepsy-valmentaja ja ammattijärjestäjä. Tällä hetkellä mä opiskelen erityisopettajaksi Helsingin yliopistossa. Mun työssä yhdistyy käytännön järjestäminen ja tunnepuolen ymmärrys, eli mä autan perheitä huomaamaan, ettei kotiin liittyvät ongelmat ole vain tavarakasoja, vaan siellä on pintaa syvemmällä paljon muutakin. Ja täällä Sanna Koskinen. Mä oon tavaravalmentaja ja rakentavan vuorovaikutuksen ohjaaja, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että olen syventynyt paitsi järjestelyasioihin, niin myös tunteiden ja tarpeiden tunnistamiseen ja sanottamiseen. Yhdessä me koulutetaan uusia ammattijärjestäjiä Järjestelyakatemiassa ja luotsitaan tätä järjestelyklubia. Tässä jaksossa me mietitään aloittamista ja asioissa etenemistä sekä sitä, miksi aloittaminen on usein paljon helpommin sanottu kuin tehty. Ihan varmaan jokainen meistä osaa samastua siihen tunteeseen, kun aidosti haluaisi tehdä jotakin itselleen tärkeää ja mahdollisesti ihan tosissaan tarpeellista, mutta ei saa itseään liikkeelle. Joo, ihan todellakin. Aika usein esimerkiksi somekeskusteluissa nousee esiin ihan tavalliset arkipäivät. Mieti, kun sä tuut töistä kotiin, saat tehtyä ruokaa ja kohta alkaakin sitten se lasten harrastuksiin kuskailu. Hyvällä tuurilla siinä välissä ehdit pestä sen paistinpannun, mutta siellä sivusilmällä jo huomaat, että keittiön nurkassa on se yksi pikkupino, jonka ehtii kyllä selvittämään sit ihan kohta. No niinpä, sitten se ilta tulee ja olisi mahdollista tarttua toimeen, mutta sitä ei kuitenkaan tule tehty. Vaikka sä tiedät, että siihen menisi vaan 5 minuuttia, niin se kasa ei kuitenkaan ole enää semmoinen 5 minuutin kasa, vaan se on taas yksi lisätehtävä siellä muiden asioiden joukossa. Joo, ja aika nopeasti nouseekin sit ajatuksia siitä, että kyse on niin kuin motivaation puutteesta, tai aika usein puhutaan, että on yksinkertaisesti niin kuin laiskuudesta kyse, vaikka todellisuudessa kyse on kuitenkin lähes poikkeuksetta mun kokemuksen mukaan siitä, että ihminen on tosi kuormittunut ja siitä, mitä meidän kropassa oikeasti tapahtuu, kun se on ollut aivan liian pitkään hälytystilassa. Eli yksinkertaistettuna silloin, kun keho ja mieli tai niin kuin ihminen ylipäätään kokonaisuutena on tosi ylivirittynyt, niin se rakentavasti toimiminen on mahdotonta. On superhankalaa kehittyä silloin, kun tavoitteena on selviytyä. Aivan. Eli onko tämä nyt vähän niin kuin semmoinen nappi niin kuin vihankikkaa, että vihan tunne ja rationaalinen ajattelu ei voi olla niin kuin päällä samaan aikaan. Eli onko tässäkin just se, että se on joko tai ylivirittyminen tai rakentava toimiminen? No joo, mä mietin, että toi on itse asiassa aika hyvä esimerkki. En mä tiedä, onko nämä täysin sama asia, mutta varmaan aika läheltä liippaa. Eli ylipäätään me puhutaan nyt enemmän ja vähemmän stressistä. Me tiedetään, että ihminen tarvitsee stressiä, mutta pitkään jatkuessaan ja siellä niin sanotusti negatiivisen stressin ikkunassa siitä nousee meille semmoinen vähän kusipäinen kaveri, semmoinen niin kuin hankala kaveri. Eli sitä voisi ajatella, no en mä tiedä, mun asiakkaiden kanssa aika usein tulee esille semmoinen jatkuva taustamelu. Eli moni mun asiakkaista puhuukin sitä, että päässä on tosi paljon ajatuksia samaan aikaan ja niin paljon tapahtuu kerralla, ettei siihen enää edes kiinnitä mitenkään huomiota, koska siihen on jo niin kuin tottunut. No toihan se just onkin. Tulee mieleen rauta-arvot, jotka alkaa kyykätä pikkuhiljaa. Se tapahtuu niin vähitellen, että olo voi tuntua koko ajan niin kuin normaalilta. Ja vasta sitten, kun me pysähdytään peilaamaan asioita ja tunteita ja ajatuksia, fiiliksiä vaikka siihen, että hei, miltä semmoista vuosi sitten tuntui, tai millaista elämä oli vuosi sitten, tai vaikka pidemmänkin ajan niin kuin takana, niin voi todeta, että vitsi, että silloinhan mä steppailin näitä taajaman kuntoportaita ihan ilman, että mun piti tässä puolivälissä pysähtyä niin kuin pitelee kaideissakin ja hengittelee, että pääsee sinne ylös asti. Eli
ihan sama juttu just sen kuormituksen kanssa. Se voi hiipiä niin hiljaa sinne kehoon ja mieleen silleen sipsuttamalla, että ajattelee aidosti vaan niin kuin viikosta toiseen, että joo, tällaista tämä on ja tämä on niin kuin se normaali. Joo, ja toihan se just onkin, että kun toi negatiivinen stressi, se ei ole oikeastaan edes meidän kaveri, vaan se on tommoinen salakavala juttu, joka vaikuttaa ihan kaikkeen meidän tekemiseen, meidän muistiin ja keskittymiskykyyn ja tunteiden säätelyyn ja siihen, että me voidaan ylipäätään pitkäjänteisesti motivoitua jostain, mikä siintää siellä kaukaisuudessa sellaisena niin kuin, sitten kun ajatuksena. Ja tässähän se onkin, että kun stressi ei ole edes tunne, vaan se on fysiologinen tila. Eli kun me aika usein puhutaan, että hei, että mä tunnen oloni tosi stressaantuneeksi, mutta silloin meidän pitäisi puhua siitä, että meillä on kyse nyt tästä kehon automaattisesta reaktiosta, jonka alkuperäinen tarkoitus on ollut auttaa meidät läpi hankalista tilanteista ja huolehtia siitä, että me selviydytään silloin, kun se vaara uhkaa. Ja sen takia me yleensä valmistaudutaan joko taistelemaan, pakenemaan tai jähmettymään. Nykyajan ongelmanahan meillä on se, että ei meitä enää uhkaa mitkään niin kuin leijonat tai sapelihammastiikerit, vaan niin kuin ne uhat on tällaisia vaatekaapit, tiskipöydät, sähköpostiin saapuneet laatikko. Mutta meidän keho ei osaa tehdä sitä eroa. Se ei niin kuin tunnista sitä eroa, vaan se reagoi just samalla tavalla ennen. Ja sitten käykin vähän huomaamatta niin, että siihen niin kuin jatkuvaan stressiin ja kuormitukseen ikään kuin tottuu. Se on vähän uusi normaali. Joo. Mun mielestä tunteiden kanssa on niin kuin, että sä voit tunnistaa niitä tai olla tunnistamatta, mutta siinä ei sitten tulekaan eroa, etteikö ne alkaisi käsittelemättöminä kertyä. Alkuun sä et tietenkään sitäkään tiedosta, mutta niistä alkaa tulla sellainen taakka, jota sä kannat mukana. Ja joskus me tunnistetaan se tunne, jota meillä ei ole heti aikaa käsitellä, ja siirretään sen niin kuin takataskuun ihan niin kuin joku kivi, joka meillä olisi äsken ollut kämmenellä, että me ollaan niin kuin huomattu, että tässä se on, mutta pannaan se nyt tonne. Ja silloin kun me keskustellaan tai väännetään teinin kanssa kotitöistä työpäivän jälkeen, niin se ei esimerkiksi ole oikea hetki niin kuin purskauttaa ulos sitä, että itseä turhauttaa, kun tiskit ei ole hoitunut ja ei se työpaikan Samulikaan ollut tehnyt sitä omaa osuuttaan siitä projektista, vaan se on se kohta, kun laitetaan ne omat tunteet ja tarpeet hetkeksi sinne syrjään, mutta samalla sitten tiedetään se, että hei, näihin pitää muistaa palata myöhemmin. Se voi tapahtua sitten vaikka ystävän kanssa keskustellen tai ihan yksin lenkkeillessä, että pääsee tuulettaa sitä omaa päätä ja jäsentelee niitä ajatuksia siellä. Joo, ja siis tähän mä voin ihan rehellisesti myöntää, että silloin kun mä ekaa kertaa kuulin jostain ihmisestä, joka tietoisesti palaa hankalien tunteiden äärelle sopivassa hetkessä, niin mä ihan oikeasti ajattelen, että okei, huvinsa kullakin. Siis mä en missään määrin voi myöntää, että musta se olisi ollut mitenkään hyvä idea ja mainio ajatus ottaa joku rauhallinen hetki ja miettiä, miten paskaa kaikki onkaan ollut jossain kohtaa ja miten ikävältä onkaan tuntunut. Eli kyllä mulle oli paljon tutumpaa jotenkin se semmoinen ajatus siitä, että hei, Hakuna Matata vaan ja että lakastaa ne vaikeat tilanteet sinne maton alle, siellä on kuitenkin hyvin tilaa. Ja sitten oli jotenkin jo tottunutkin siihen, että kyllähän se niinku, tiedät, se aina välillä tulee semmoinen iltaisinkin nukkumaan mennessä semmoinen suuri häpeä jostain asiasta, mikä on ollut 20 vuotta sitten, jotain mitä on sanonut tai tehnyt tai muutenkin mokannut, mutta ei se enää tunnu niin pahalta sen 20 vuoden jälkeen, mitä se tuntui silloin tehdessä, ja olikin jotenkin ihan asettunut siihen, että kyllä se niinku sit tunne niinku aika tekee tehtävänsä siinä asiassa. No niin, nyt musta tuntuu, että mä paan semmoisia huumorin tarpeita ja tunteet tuonne takataskuun ja panttaa niitä, että mä en tilaa tätä nauramalla sun päälle, kun mä ei, saat sä nauraa mun päälle, mutta se on ihan ok. Mutta siis ihan oikeasti, mä tätä ihan mietin, koska kyllähän mä nykyään itsekin tätä teen, mutta ei se todellakaan tullut semmoiselta, niin kuin mä jopa mietin, että oikeasti, että nuku silloin, kun vauva nukkuu ja tee ruokaa silloin, kun vauva tekee ruokaa, että yhtä hyvä vinkki. Mutta eihän se niin ole, vaan sä oot oikeassa. No niinpä. Eli mitä sitten käy silloin, kun niitä kertyneitä tunteita ei tiedosta kantavansa? Silloinhan se takatasku voi olla jo niin täynnä niitä muhkuraisia kiviä, että se kuitenkin joka tapauksessa alkaa vaikuttaa siihen omaan oloon. Ja ne kivet, eli tässä tapauksessa ne padotut tunteet, ne saattaa ryöpsähdellä sieltä esiin ihan semmoisissa tilanteissa, missä me ei itsekään haluta, että niin tapahtuu. Eli sitä saattaa vaikka sähähtää jostain ihan mitättömän näköisestä asiasta toiselle ja lopulta on paha mieli niin itsellä kuin sillä toisellakin, joka siinä tilanteessa oli.
Ja tämähän on just mun mielestä se syy, miksi on niin merkityksellistä ymmärtää itteensä, omia tunteita ja niitä tarpeita ja oppia käsittelemään niitä. Joo, niin kyllä. Eli mä just mietin, että käytännössä silloin, kun me ollaan liian pitkään kuormittuneita, niin ei se hermosto eikä ihminen itsekään, siis me emme voida erottaa kehoa ja hermostoa ja muuta niin kuin ihmisestä itsestään. Mutta joka tapauksessa me ei niin kuin enää tunnisteta sitä, että mikä on se oikea hälytys ja mikä on se väärä hälytys, vaan me ollaan jatkuvasti pikkusen varuillaan. Ja sitten tuohon niin kuin yleensä annetaankin sitten semmoinen vinkki, että hei, chillisti ja rentoudu vähän, että hengittelet ja joogailet pikkusen, niin siitä sitten helpottaa ja teet vaan niitä paikkoja kuntoon niin kuin yksi asia kerrallaan. Mutta ongelma onkin se, että siinä kohtaa, kun meidän keho on koko aika ihan ylikierroksilla, niin lopulta se vastustaa kaikkea, mikä tuntuu yhtään hidastamiselta, koska se pysähtyminen tarkoittaa vaaraa. Aivan. No kerro lisää. No siis mä ajattelen sitä, että tässä kohtaa se keho alkaa yleensä vastustelemaan jotenkin. Eli se meidän olo on tosi levoton, meidän pää täyttyy kaikenlaisista ajatuksista, että on pakko nousta ylös ja pakko tehdä jotain ja pakko. Ja sillä tekemisellä ei edes ole välttämättä niin paljon väliä, että onko se niin sanotusti järkevää tekemistä vai ei, kunhan se on jotain tekemistä. Eli mitenköhän mä tämän nyt selittäisin, siis ihminen on rakentunut, tiedätkö, niin fiksusti, että se pyrkii pysymään turvassa silloinkin, kun se ei enää tiedä, että mitä se turva oikeastaan tarkoittaa. Ja tuttu on kuitenkin parempi kuin joku tuntematon asia. Ja silloin, kun me ei saada sitä hermostoa rauhoitettua, me lähdetään etsiä ulkoisia syitä sille sisäiselle ololle. Eli pitäisi tehdä sitä ja pitäisi tehdä tätä ja mä en voi rentoutua ennen kuin tämä homma on hoidettu ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli se ikään kuin sisäinen kaos ja paine heijastuu sieltä sisältä sinne ulkoiseen maailmaan. Ja ei tässäkään vielä kaikki. Tämä on ihan niin kuin mä oikeasti voisin pistää ostos-TV:n pystyyn tässä, koska se kaos ei enää tunnu vaan ympärillä olevalta kaaokselta, vaan siitä tulee osa, niin kuin semmoinen oleellinen osa sitä omaa toimintaa. Eli me ikään kuin imeydytään siihen kaaukseen mukaan ja aletaan tuottaa usein ihan tiedostamattakin sellaisia keinoja, joiden avulla me voidaan olla kohtaamatta sitä sisäistä painetta. Eli tapahtuu ikään kuin valtavasti kaikkea koko aika ja samaan aikaan ei tapahdu yhtään mitään. Toi on niin samaistuttavaa. Ja kaiken ton keskellä voi tuntuukin siltä, että on niin sanotusti ainut, joka täällä tekee asioita. No niin, tämähän ei oikeasti ole edes tunneva ajatus, mutta kuitenkin niissä hetkissä. Joo, koska tämä on siis niinku erinomainen esimerkki just siitä, kun ne ryöpsähtää ne ajatukset sieltä niinku tosi kuormittuneena. Ryöpsähtää just ne ajatukset, mitä sä oot ajatellut, että ei ole hyvä ottaa esille tässä kohtaa, kun mä väännän mun teinin kanssa kotitöissä, mutta mitkä just tulee sitten sinne niin kuin niistä tilanteista. Mä oon ainoa, joka täällä tekee niitä tiskejä ja niin edelleen. Mutta anteeksi, jatka vaan. Eli sitten kun tulee niitä hetkiä, että alkaa touhuta jotain, saakin itsensä toimimaan. Aloittelee vähän siellä, aloittelee vähän tuolla. Ja se tekeminen on sillä tavalla hallitsematonta, että keho kyllä liikkuu ja saattaa siellä muutama tavarakin mennä paikalleen. Mutta se puuhailu ei sitten niinku näy yhtään missään semmoisena valmiina tuloksena, koska on haahuillut siellä ja täällä. Ja silloin se ei myöskään niinku motivoi toistamaan sitä asiaa. Joo, kyllä. Ja tuossa kohtaa astuukin yleensä mukaan se kuuluisa projisointi. Eli kun sisällä on levotonta, me aletaan heijastaa sitä ulospäin. Se koti tuntuu sotkuselta, tehtävälistat kasvaa, asiat ei vaan ikään kuin tuu tehdyksi. Meille syntyy ja me aktiivisesti myös synnytetään illuusiota, jossa se ongelma on ympäristössä tai siinä järjestyksessä, vaikka todellisuudessa meidän keho ja me itse ihmisenä haetaan turvaa siitä tekemisestä. Jossain kohtaa sitä on saattanut todeta, että nyt riittää tämä yksinkin tekeminen ja yrittäminen ja pyytää jonkun sukulaisen tai ystävän sinne vähän pidemmille päiväkahveille. Siinä on sitten käyty yhdessä läpi varastoa koko sunnuntai aamusta iltaa ilman, että ne juurisyyt on kuitenkaan ratkennut. Tai ei aina edes välttämättä ne järjestelynkään haasteet on ratkennut, vaan sitä sitten päädytään vähän survemaan loput takaisin. Joo, kyllä. Ja sitten kun sekään ei toimi, niin sittenhän me aletaan soimata itseemme. Tulee se tuttu kiva toimintamalli, että mietitään vaan, että mun pitäisi nyt vaan aloittaa, miksi mä en saa aikaiseksi. Ja kaikki muut pystyy tähän ja ei tullut tästä mitään, vaikka oli apujakin ja että taidan olla ihan huono tässä ja niin edelleen ja niin edelleen.
Mutta tässä ehkä se pointti onkin, että silloin jos meidän hermosto käy punaisella, niin meillä ei ole mitään sellaista niin kuin nappulaa, mistä mitään pitäisi vaan nappulaa, tällaista, niin kuin, että pitäisi vain aloittaa nappulaa, mitä me voitaisiin painaa, ja jota painamalla meidän arki helpottuisi ja ne meidän sotkuiset laatikot muuttuisi vähemmän vastenmielisiksi ja niin kuin jotenkin tulisi vaan semmoinen, tiedätkö, taikamaailma yhtäkkiä eteen. Ja kuinka moni sellaistakin nappia niin kuin toivoisi olevan. Joo, nostan käden, kyllä. Mutta samaan aikaan ehkä sellaista ei tarviikaan olla. Niin, siis ei tietenkään tarvii. Hyvä uutinen tässä sivussa on se, että sit kun meillä on se halu tehdä niitä asioita, vaikka se olisikin sitä päämäärätöntä etsimistä siinä alkuun, niin me voidaan alkaa kanavoida sitä halua siihen, että me keskitytäänkin sellaisiin asioihin, mitkä aidosti meitä palauttaa, jolloin se taas alkaa rakentua niin kuin oikeasta suunnasta se kestävä tekemisen malli. Joo, ja aloittamisen vaikeuteen liittyy siis tosi harvoin tahto yhtään millään tavalla, vaikka me tykätäänkin niin kuin mainostaa sitä, että asiat on tahdosta kiinni. Ja ehkä just sitä, niin kuin tässä itsekin yrittää tuoda esille, että kyseessä ei ole juuri lainkaan tahdon asia, vaan sen niin kuin turvan asia. Eli jos me ei tunneta sitä meidän oloa turvalliseksi, niin kuin aidosti turvalliseksi, niin ei me myöskään päästä eteenpäin. Eli se kroppa jarruttaa siinäkin vaiheessa, kun meidän mieli huutaa ihan täysillä, että mene jo, ota ittees niskasta kiinni, että yritä edes. Tiedätkö mitä mä tarkoitan? Joo, todellakin tiedän. Joo, ja että ehkä tästä me päästäänkin sit siihen, että miksi monelle meistä se kodin järjestämisen aloittaminen on oikeasti niin vaikeaa, kun me ajatellaan helposti, että kyse on vain tavaroista, ja sitten tietysti ympäriltäkin me aktiivisesti sitä kuullaan. Niin kuin ainakin itse kuulen tosi usein, puhun ihmisten kanssa kodin järjestämisestä, niin sanotaan, että noit kaikki vaan sanoo mulle, että se on vain tätä tavaraa, ja että mene ja tee, ja näin. Mutta silloin, jos koti ja melkein jokainen siellä oleva tavara, jokainen laatikko ja kasa on pelkkä muistutus siitä niin kuin jostain keskeneräisestä, niin eihän me sitä kaapin ovea avatessa oikeasti kohdata enää pelkkää tavaraa, vaan me kohdataan niitä käsittelemättä jääneitä hankalia tunteita, eli just niitä sun mainitsemia kiviä siellä takataskussa. Ja silloin, jos me ollaan siellä niin kuin, siinä tilanteessa, niin meidän hermosto on niin kuin jo valmiiksi tosi ylikuormittunut. Niin kuin, jos meillä on tämä tilanne, että me ollaan valmiiksi tosi ylikuormittuneita, niin ne kaikki tunteet, ne kivet siellä takataskussa, ne oikeasti painaa, ne sattuu sinne niin kuin takapuoleen. Tiedätkö, tuntuu ihan silloinkin, kun sä et edes istu niiden päällä. Ja että se järjestäminen ei todellakaan tunnu silloin miltään niin kuin pikkuasialta, jolla sä vaan teet yhden asian, vaan massiiviselta urakalta silloinkin, kun meillä olisi kyseessä vaan pieni kasa. Siis semmoinen, mikä me järjellä voidaan selittää, että tähän menee 5 minuuttia. Mutta tämä on ehkä just se kohta, milloin helposti jäädään siihen välitilaan, jossa oikeasti me halutaan se muutos, me kaivataan sitä, mutta me ei saada aikaiseksi aloittaa. Ei päästä niinku etenemään siinä asiassa, vaan ollaan siinä limbossa ikuisesti. Niinpä, toi on niin tavallista ja varmaan niin kuin meille molemmille semmoinen asia, mitä me kuullaan tosi usein, mutta mitä ehkä moni ihminen niin kuin ajattelee kokevansa yksin ja ainoana. Joo. Ja helpostihan siinä niin kuin alkaa myös syyttää itteensä. Ja yksi keino niin kuin lähestyä sitä asiaa on myös se, että miettii sen niinkin päin, että itse asiassa meidän aivot on rakennettu silleen, että me valitaan aina se eniten tallattu polku, koska se säästää sitä energiaa muuhun. Eli totta kai meidän on helpompaa niin kuin kävellä valmista asfalttia, kun lähtee niin kuin niittämään heinää tai kaatamaan puita jostain niin kuin reitiltä, mihin me tavallaan haluttaisiin päästä. Niin, kyllä. Ja tässä se onkin niin kuin tämä. Mä niin kuin itse mietin, että nythän me tiedetään se, että meidän pitää palautua. Me tiedetään, niin kuin että me tiedetään, että meidän pitää palautua ennen kuin me voidaan tehdä mitään järkevää, mutta kuinka moni meistä oikeasti tietää sen, että miten me palaudutaan, miten tämä asia onnistuu? Ja tuollaisiinkin palautumisvinkkikoosteisiin mä törmään itse aina silloin tällöin somessa, ja siellä sitten saattaa kuitenkin kommentoisesti toistua sellainen kysymys, että joo, että kiitti vinkkeistä, mutta mistä mä tiedän, mikä on milloinkin ja missäkin tilanteessa niin kuin se paras palautumiskeino. Ja mä en ole koskaan itse asiassa nähnyt vastauksia tähän. Eli mun mielestä tullaan taas siihen, että mikä hyöty on siitä, että tarkastelee niitä omia tunteita ja tarpeita
ja nimenomaan siinä hetkessä, mikä on nyt käsillä. Eli jos sä niin kun näet jonkun geneerisen, että no, vinkin, että hei, oletko toimistotyöläinen ja istut koko päivän koneella, panosta silloin liikkumiseen vaikka työpäivän päätteeksi. No sehän voi toimia tai olla toimimatta. Ja sehän riippuu just siitä, että mitä sinä kaipaat. Kaipaako sun keho sitä liikettä? No ehkä kyllä. No minkälaista liikettä? Ja eri päivinä ne vastaukset tähän voi olla erilaisia riippuen siitä, että niin kuin, mitä tunteita ja tarpeita siellä on niin kuin just nyt elossa. Ja toisaalta, jos sä oot taas se virka-aikaa tekevä toimistotyöläinen siellä ja sulla onkin takana just useampi huonosti nukuttu yö, niin sieltä voikin nousta pikemminkin semmoinen niin kuin väsymyksen tunne ja rauhoittumisen tarve. Ja sitten kun sä huomaat pysähtyä se äärelle, niin sä voit niin kuin havaita, että itse asiassa mä en halua tänään niin kuin mitään, mä en halua lähteä mihinkään lenkille tai liikkumaan mihinkään tuohon lähimetsään tai haravoimaan mun niin kuin risuja ja lehtiä tuossa pihalta, vaan mä oikeasti haluan tänään vaan teetä ja istua sohvalla ystävän kanssa tai mä haluan olla ihan itsekseni ja lämmittää saunan ja katsoa jotain hyvää sarjaa, vaikka siitä tulisikin lisää ruutuaikaa. Että niin kuin opettelee oikeasti kuuntelemaan itteensä. Joo, ja toi onkin niin kuin, että meillä on niin kuin, vinkkejähän meillä on ihan valtavasti, ja niitä palautumiskeinoja tosi, niin kuin säkin sanoit, niin on ihan oikeasti joka lähtöön, ja näin. Ja mä mietin sitten tätäkin ehkä siitä näkökulmasta, että mitkä on niitä vinkkejä, millä me voidaan aidosti tukea sitä kodin järjestämistä. Mä ajattelen, että palautuminen ja järjestäminen on kodinkin suhteen vähän semmoinen kaksisuuntainen katu, tiedätkö? Että jos et sä palaudu, et jaksa järjestää, ja sitten samaan aikaan, jos sun koti on ihan sekaisin, niin se palautuminen on tosi hankalaa. No just toihan se onkin. Mä sanoisin, että lähde ensin kuulostelemaan sitä, että tyydyttäisikö sua just nyt enemmän semmoinen näkyvä aikaansaaminen vai vaikka sitten se kehollinen rentoutuminen. Ja jos nyt oletetaan, että sä haluat saada jotain aikaa, vaikka sen yhden näkymän siellä kotona, mikä tiedät, että se edistää sun palautumista, että olisi se yksi kohta olisi kunnossa, niin keskity siihen, että sä pidättäydyt ja työskentelet niin kuin vaan siinä kohdassa, jonka sä haluat kuntoon. Useinhan tämä kaatuu siihen, että lähdetään poukkoilemaan, viemään sit tavaraa, mikä ei nyt tähän kuulu, niin sinne muualle, ja sitten lähdetään siellä muualla vähän jatkaa, ja ollaan taas siinä, että no, mitään näkyvää ei ole tapahtunut. Vaan mieluiten lähde siitä, että varaat siihen sun äärelle edes yhden kestokassin, johon laitat kaiken sen, niin kuin mikä ei kuulu siihen kohtaan, mitä sä nyt siellä ikinä järjesteletkään, ja lähdet vasta lopuksi sitten viemään niitä muualle kuuluvia sinne, mikä niiden osoite sitten onkaan. Eli jos sulla on vaikka tässä eteisen lipaston päällinen, niin sä voit katsoa, että mikä siihen kuuluu, mikä ei kuulu. Jaottelet niin kuin sinne kassiin ja siihen pöydälle jääviin asioihin ensiksi. Ja ehkä viimeistelyvaiheessa voit tässä nimenomaisessa tapauksessa hyötyä siitä, että sulla on siinä vaikka joku teline seilaaville papereille. Leikkaatko sä sen tuosta kaurahiutalepaketista vai onko sulla joku turha servettiteline jossain? You name it. Ehkä sä haluat jonkun kulhoavaimille tai jonkun tyhjän kohan niin kuin jättää siihen lipaston päälle sille, että sä laitat siihen käsilaukun, jos se on sun tapana ja tavoitteena. Mutta niin kuin nimenomaan se, että pidättäydyt siinä kohdassa, minkä sä haluat kuntoon, etkä lähde poukkoilemaan, niin sit tyydyttää sitä aikaansaamisen tarvetta. Joo, ja sitten samalla, että jos on oikeasti semmoinen tosi levoton olo, että on hankala pysyä siinä, niin on just se kestokassi tai muu tommonen, että ylipäätään, kun mä olisin siis seuraavaksi itse sanonut, että anna itsellesi lupa liikkua ihan vaan sen takia, että se, pelkästään se niinku liikkuminen jo avaa sen väylän sille, että me saadaan niitä stressihormoneja pois meidän kropasta ja pystytään aloittaa se palautuminen. Eli okei, hyvä, että sä oot kasannut ne kamat siihen kestokassiin. Sen jälkeen lähde viemään sitä kestokassia, niin kun niitä tavaroita tiputtelee paikalle ja niin edelleen. Tai jos et sä oot tehnyt tätä hommaa ensin, niin ravistele sun käsiä tai pistä pyykit jonnekin tai ota roskis yhteen käteen ja tee semmoinen roskakierros kämpässä. Ylipäätään tee liikkeen avulla jotain, niin
niin se jo niin kuin itsessään yleensä auttaa, ja sitten tietysti tulee se konkreettinen puoli, että tulee sitä näkyvää muutosta jos sen liikkeen yhdistää johonkin niin kuin kodinhoidolliseen. Yksi kikka, mitä mä käytän paljon, on se, että mä huijaan itteni, eli huijaan aivojeni aloittamaan. Ja tätä mä toistan vaikka silloin, kun on ikkunoiden pesun aika. Eli mä tavallaan sanon itselleni, että okei, Sanna, että sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa ne ikkunanpesuvälineet esiin. Että sun ei tarvitse pestä yhtään mitään, sun ei tarvitse valmistella mitään muuta, siirrellä huonekaluja, availla ikkunoita tai varsinkaan ruveta niitä pesemään, vaan ihan vaan otat ne välineet esille. Ja kyllä aika poikkeuksetta sitten varttia tai puolta tuntia myöhemmin 1 tai 2 ikkunaa on pestynä, mutta se ei tavallaan, mä en aidosti vaadi sitä itseltäni siinä kun mä pyydän itteni ottaa vaan ja ainoastaan ne välineet esiin. Joo, toi onkin ehkä, mä käytän itse vähän samaa just siinä, että mä puhun itselleni, että ehkä se on vähän huijaamista, mä itse usein sanon itselleni, että mä saan laittaa kaiken sekajätteeseen. Se on semmoinen, mitä mä en tee, mutta mä ikään kuin anna itselleni sen luvan siitä, tehdä ikään kuin tälleen väärin, niin kuin sanoisin, että ei vaikka kierrättäisi ollenkaan. Mutta kyllä mä mietin sitä, että kyllä sehän liittyy siihen, että stressaantunut mieli, niin mehän ei kaivata mitään semmoista lisäkäskyttäjää itsellemme. Eli jo pelkästään se, että me vaihdetaan se meidän sisäinen puhe tuommoiseksi vähän lempeämmäksi ja mukavammaksi, eli tuodaan sitä turvaa itsellemme, niin se jo usein auttaa. Eli just, että mä saan laittaa kaiken sekajätteeseen, mutta ehkä just se, että mä otan vaan nämä ikkunanpesukamat esille. Mutta niin kuin myös tällaiset lauset, mä saan tehdä tämän rauhassa, mulla on lupa tehdä tämä osissa, mikään ei ole myöhässä ja niin edelleen. Ja noihan on tosi tehokkaita lauseet ihan jo sen takia, että on joskus tutkittu tällaiset sanat ja se, miten me puhutaan itsellemme, niin ne voi laskea sitä kehon valmiustilaa yhtä tehokkaasti kuin joku hengitysharjoitus, jota yleensä ei välttämättä pysty tekemään. Sitten jos on tosi stressaantunut, niin se, että hengitä 3 kertaa syvään, niin se on ehkä jopa vähän semmoinen, että sanon, mihin sä voit sen hengitysharjoituksessa työntää, jos joku tommosen sulle. Se vahvistaa sitä, sitä pysähtymistä. Joo, niinpä. Mitä ei halua tehdä. Niin, kyllä. Ja se on tosi hankalaa siinä kohtaa, kun sulla on semmoinen olo, että on pakko saada asioita aikaiseksi. Sitten mä mietin vielä, että ehkä tähän voisi vielä nostaa sen, että me voidaan vähän leikkiä meidän aisteilla, ottaa ne meidän puolelle sieltä. Että sitten jos huomaa, että on oikeasti kierroksilla, että jos itsekin pystyy huomaamaan sen, että on kierroksilla, ainahan sitä ei näe, että katkaisi sen, tiedät sä, kaikki tänne nyt heti pakko saada nopeasti aikaiseksi, vieraat tulee 50 minuutin päästä sekoilun, haluaa saada sen stuntiin seis siellä, niin ihan vaan ottaa vaikka lasillisen kylmää vettä, juo sen, pesee kädet lämpimän veden alla ja huomaa, miltä se tuntuu. Tai jos mahdollista, niin piipahtaa vaikka pihalla. Niin tällaisilla kaikilla pienillä, ihan konkreettisilla asioilla me voidaan viestiä itsellemme, että hei, meillä on nyt turvallista, ja silloin kun me tunnetaan sitä turvaa, niin meidän mielikin pystyy liikkumaan eteenpäin. Kevyenä niputuksena ja yhteenvetona voisi sanoa, että ole siis lempeä itsellesi, lähde aktiivisesti kuulostelemaan sun tunteita ja tarpeita niiden tunteiden takana. Ja aloita siitä, että löydät itselle sen sopivan tavan palautua. Joo, tässä on tärkeää muistaa se, että aloittamisessa ei ole yleensä kysymys tahdosta, vaan siitä turvasta ja toisaalta myös siitä, että on riittävästi voimavaroja. Eli jos on ollut tosi pitkään stressaantunut ja tuntuu siltä, että ei pysty aloittamaan, se ei tarkoita sitä, että sussa olisi jotain vikaa, vaan että sä kaipaat nyt turvaa, etkä mitään semmoista komentamista ja muuta. Parastahan tässä on tietysti se, että sitten kun me lakataan pakottamasta itseämme liikkeelle, niin yleensä se liikkuminen alkaa luonnostaan. Eli silloin kun annetaan itsellemme lupa levätä, meidän hermosto saa levätä, me saadaan levätä, niin se tekeminen ei enää tunnu siltä uhkaukselta ja semmoiselta, että sun on pakko nyt verenmaku suussa duunata tätä hommaa, vaan mahdollisuudelta, se on mahdollisuus, se on lahja, mikä me saadaan avata. Ja just sen takia on niin super tärkeää, että me otetaan itseämme sieltä kädestä kiinni, eikä niskasta kiinni. Tähän on hyvä päätellä tämä jakso. Ja ensi jaksossa me jatketaan kodin järjestämisen ja näiden taustateemojen parissa, eli
jos säkin oot kyllästynyt siihen, että koti vie enemmän energiaa kuin antaa, niin pysy kuulolla. Törmäydään tässä välissä järjestelyklubin Instassa, jossa keskustelu näistä teemoista jatkuu. Yes, ja kerro meille tämän jakson kommenteissa, miten sä tykkäät palautua. Ja Sanna, kerro mulle, miten sä tykkäät palautua. No mä luen aika usein höntsäromaaneja, tosiaan saunan, puusauna on meillä, tai parikin. Ja itse asiassa viimeisimpänä mä oon innostunut Learn How to Play Piano -videoista. Eli nämä onkin sitten keskenään niin erilaisia tapoja, että ne toimii aika eri hetkiin, mutta tosi kivoja juttuja kaikki on niin kuin mulle. Entäs sä, Emma? No siis, pitääkö ammattijärjestäjänä vastata, että mä tykkään järjestää? No, ehkä ei. Mutta toi on oikeasti totta. Se on oikeasti totta, että järjestäminen on siis kyllä silleen... Kyllä aika monesti niin kuin, joo, pitkällä lomalla, niin kyllä se on siis ihanaa, kun se on itselle palauttavaa, niin kyllä se on ihanaa mennä omalle vaatekaapille ja mietittää tilanne. Ja mä aika usein vedän siis meidän alakerran vessaan sellaista niin kuin yhtä peilihyllyä, siellä vaan asettelee vähän niin kuin jotain pari purnukkaa nättiä asentoa, niin sitten tulee semmoinen olo, että niin kuin kaikki muu, tiedät sä vähän on, mutta ainakin täällä on nämä mun hajuvesipullot kauniissa järjestyksessä. No hei, toi on just se sun seesteinen näkymä, mitä tuossa aiemmin peräänkuulutettiin. Ihanaa. Kyllä. Yes. Hei, ihanaa olisi kuulla myös tosiaan teidän kommentteja tämän jakson kommenteissa, että miten te palaudutte, mitä te tykkäätte tehdä. Ja sitten tietysti jättäkää meille arvostelu tästä podista. Helposti pystyy sen tähdillä tekemään ja voi laittaa viestiä Instassa, niin vastaillaan teille. Ihanaa, että olit kuulolla ja ensi kertaan. Moikka moi! Moi moi!